Rauha vain teille pitkästä aikaa. Ja nyt me olemme tässä odottamassa sitä, mitä Pyhä Henki tekee. Mä voin vielä mainita sellaisen asian, koska siellä urheiluhallissahan meillä tiistaina, siellähän oli niin suuri kokous, että minä en tiedä, jäikö ihmisiä ulos vai ei, mutta siellähän nyt oli valtava määrä yli sen, mitä siellä olisi saanut olla, yli 2000 ihmistä. Ja siellä minä oikein esitin rukouspyynnön, että muistetaan tätä torstai-päivää siellä Ruotsissa, sillä se on ratkaiseva päivä koko Ruotsin kansan kohtalolle. Ja minä voin sanoa Jumala ja ihmisten edessä, että minä olen 31 vuotta ollut mukana, matkustanut monissa maissa ja ollut monissa kokouksissa ja ollut Katri Kuhlmanninkin monissa kokouksissa. Mutta en ikinä elämässäni ole kokenut mitään vastaavaa kuin torstaipäivänä. Kun Jumalan tuli lankesi sen joukon ylle siellä, sitä ei voi kertoa, minkälainen se kokemus oli. Että jos helluntaipäivän kokemus on ollut vielä väkevämpi, minä ihmettelen, että niistä kukaan jäi helluntaina henkiin. Niin. Oli se niin valtava voima, kun tuo joukko koki Jumalan hengen läsnäolon ja kun tuo janoinen joukko, 1000 työntekijää, 1300 työntekijää. Ja kun ne oli tulleet janoisena, että me haluamme kohdata Herran, me haluamme täytyä Pyhällä Hengellä. Meidän täytyy saada sellainen kokemus Jumalalta, että Ruotsi saa kokea herätyksen. Ja kun tähän janoiseen maaperään Jumalan voima lankesi, niin se oli aivan semmoinen kohina siellä salissa, aivan samoin kuin minä olin joskus seissyt Imatralla siinä sillalla, kun se juhannuksena koski avataan turisteille. Kun ne menee ne aallot sinne, niin siinä se semmoinen suhina. Ja kun se kävi semmoinen valtavina aaltoina se suhina siellä läpi sen salin, se nousi ja laski. Ja Jumalan voima täytti näitä miehiä ja naisia. Ja heitä putosi Jumalan voimasta maahan ja kokeisivat uuden Jumalan voiman ja uuden Jumalan ilmestyksen. Ja heille tuli se usko, että se oli ratkaiseva päivä, että se oli se päivä, jolloin herätys uudelleen alkaa Ruotsissa. Ja minä totta totisesti uskon, kun sellainen joukko työntekijöitä lähtee omiin seurakuntiinsa, niin kun ne ei menekään enää samanlaisena, vaan Jumalan tulen kokeneina, niin ne kaupungit palaa hetken kuluttua Jumalan tulesta. Ja voi miten minä liikutuin, kun minä tulin kotiin, kun meille oli soittanut eräs henkilö ja sanonut, eräässä kansakoulussakin, tuolla eräässä pitäjässä, oli ollut siellä Lapualla silloin tiistaina kokouksessa tämä opettaja. Silloin torstaipäivänä, kun tuli se aika päivästä 10 maissa, hän oli sanonut luokallensa, että nyt keskeytämme kaikki ja nyt me pidämme rukoushetken ja rukoilemme Jumalaa. Nyt on ratkaiseva kokous Tukholmassa Ylivainiolla juuri menossa. Ja koko luokka rukoilee siellä Jumalaa, että Jumala antaisi voiton. Minä vain kun ajattelin tätä, Jumala on vaikuttanut tämän kansan keskellä niin, että ihmiset alkavat tajuta ja ymmärtää, että nyt jos koskaan tämä kansa tarvitsee herätyksen elävältä Jumalalta. Ja Jumalan kiitos siitä, että tämä vyöry, tämä herätys, joka on lähtenyt liikkeelle, että tämä ei nyt rajoitu vain johonkin rukouspiiriin, ei johonkin uskon suuntaan, eikä herätysliikkeeseen, vaan se menee yli kaikkien rajojen, kaikkiin kirkkokuntiin. Seisokoot myötä taikka vastaan, se menee! Se menee! Ja sille ei mahda mitään, se menee! Joka ei taivu, niin se katkee, mutta herätys menee! Kun Jumala panee vyörynsä liikkeelle, niin Jumalan vyöryt, ne on niin voimallisia, ei niiden edessä kestä ihminen, koska herätys ei koskaan lähde ihmisestä, vaan herätys tulee Jumalan taivaasta, Jumalan hengen lähettämänä. Ja mikä ihmeellistä nyt on,
Kun Jumala on menneinä vuosikymmeniä satoina antanut herätyksiä. Jos me luemme herätyksen historiaa, niin maailmassa on ollut valtavia herätyksiä eri vuosisatoina, eri maan osissa ja eri maissa. Mutta kummallinen piirre on ollut ennen. Aina kun on tullut uusi voimallinen hengenvuodatus ja uusi herätys, niin on Jumalan täytynyt puhkaista uusi uoma ja jättää se vanha herätysliike kuiville. Senhän me näemme historian lehdiltä. Mä voisin heti luetella monta, jotka ovat jääneet kuiville. Mutta nyt on ihmeellinen asia, mistä keskustelimme tuolla Tukholmassa. Tämä uusi hengenvuodatus, joka nyt on lähtenyt, on ainutlaatuista siinä suhteessa, että Jumalan ei ole tarvinnut synnyttää uutta herätysliikettä. Ja on aivan käsittämätöntä, että herätysliike ja herätysliikkeet voivat uudistua, että Jumala voi ne ottaa käyttöönsä. Se on aivan käsittämätön asia. Ja se ilmenee nyt, että löytyy vielä tämän sukupolven aikana vanhoja kristittyjä, jotka kokivat herätyksiä 4, 3, 4, 5, 60 vuotta sitten, niin voivat uudistua ja antautua Jumalalle. Ja Jumala voi ottaa heidän käyttöönsä Pyhän Hengen voiman kautta. Ja minä onnittelen sinua, joka olet luovuttanut jo koko sydämesi Jeesukselle Kristukselle, hänen käyttöönsä ihmissielujen parhaaksi ja ihmissielujen hyväksi ja sairaiden ihmisten terveydeksi. Minun on pakko sanoa joitakin sanoja tässä vielä ennen kuin jatkan pidemmälle. Ihmisille on tullut sellainen käsitys ja voi miten vaikea se on nyhtää ihmisistä pois. Monet luulee näin, että minä olen nyt sitten joku sairaiden parantaja. Ja minä sanon, meillähän tulee tukuttain kirjeitä. Minä en ehdi enää niitä lukia. Että jos suinkin voitte, niin älkää meille kirjoittako. Kirjoittakaa vaikka tolle Alpolle. Minä en ehdi niitä lukia, vaikka ne on, mitä tekisi, ne ei ole mitään mahdollisuutta. Niitä on niin paljon kärsimystä, hätää ja tuskaa ja asiaa. Vaimoni yrittää lukia ne kirjeet ja laittaa rukousliinat ja osoitteet ja liimata postimerkit ja näin hoitaa postituksen, mutta näyttää, että sekin alkaa käydä hänelle ylivoimaiseksi. Mutta kun ihmiset kirjoittaa, niin siellä tulee parantaja Ylivainio, kansan parantaja Ylivainio, veli parantaja, herra parantaja. Parantaja ja rakas pappi, koska parantajalla on vastaanotto, voiko parantajan luokse tulla, voisiko parantaja tulla käymään täällä meillä ja täällä meidän sairaalassa, että täällä olisi näin. Ihmiset luulee, että joku ihminen voi parantaa sairaita. Se ei ole totta. Kukaan ihminen ei voi parantaa sairasta ihmistä. Minä olen tuttu monien lääkäreiden kanssa. Minulla on monia ystäviä lääkäreissä. Ja eräskin lääkäri sanoi minulle, että emme me lääkärit pysty ihmisiä parantamaan. Se on ihmisillä aivan harhaluulo. Lääkäri voi leikata veitsellään ihmisruumiista pois viottuneen ruumiin osan, ommella sen kiinni, laittaa siihen laastaria päälle ja spraita ja jättää potilas vuoteeseen. Mutta lääkäri ei voi niitä kudoksia liittää yhteen. Jumala on luomistyössä pannut semmoiset lait ihmisruumiiseen, että hänessä vaikuttaa parantavat voimat, kun tuo turmeltunut osa on otettu pois, jos sellaisesta asiasta on kysymys. Lääkärit ovat suuri lahja yhteiskunnalle ja me kiitämme heistä Jumalaa, mutta eivät hekään ole parantajia. Ja vielä kaikkien vähiten sitten voisi olla meikäläinen, joka ei tiedä muuta lääkettä kuin aspiriini päänsärkyy ja vadimekuamia suuhun.
Siinä on minun lääketieteeni suurin piirtein, vaikka olen nyt sodassa ollutkin lääkintäalikersa. Mutta on eräs ihmeellinen asia. Jeesus Kristus lähetti pyhän henkensä maailmaan. Ja tämä uusi Raamatun käännös sanoo, että pyhä henki on annettu ihmiskunnalle. Huomaa, ihmiskunnalle. Ja tässä uudessa käännöksessä sanotaan, että Jumala vuodattaa henkensä jokaisen miehen ja jokaisen naisen, jokaisen palvelijani ja jokaisen palvelijattareni päälle, nuorukaisen ylle, neitosen ylle ja vieläpä vanhuksenkin ylle. Ja se tarkoittaa sitä, että kun pyhä henki Jumalan lähettämänä, suloisena rakkauden voimana ja väkevyytenä menee ihmisruumiin lävitse, valtaa ihmisen sisäisen maailman, niin Jumalan henki työntää sairauden syrjään ja elämä voittaa ja ihminen voi parantua. Silloin kun Jeesus oli maan päällä, hän oli vain yhdessä paikassa, kulloinkin kun hän toimi ja saarnasi. Ja kun hän oli ihmisten keskellä, niin hän puhui ihmisille Jumalan valtakunnasta melkein aamusta iltaan, joskus ilta myöhään asti, auringon laskuun asti. Ja sitten Raamattu kertoo, hän paransi kaikki heidän sairaansa. Mutta oli melko rajoitettua siihen aikaan päästä niin lähelle Jeesusta, että sai kosketuksen häneen. Suuret kansajoukot olivat usein hänen ympärillään. Hän oli usein siellä kansajoukon keskellä. Ja ihmisten oli vaikea saada kosketus häneen. Mutta kuka ikinä sai häneen kosketuksen, parantui, sairastipa mitä tautia tahansa. Ja kenen ikinä ylle Jeesus laski kätensä, niin se voitelu, minkä hän sai Jordanilla, kun hän oli Johanneksen kastettavana, siellähän pyhä henki tuli häneen. Niin se voitelu, joka oli hänessä, kun hän kosketti sairasta, niin sairas parantui. Mutta Jeesus sanoi opetuslapsillensa näin. Teille on hyödyksi, että minä menen pois. Sillä ellen minä mene pois, ei teidän auttajanne pyhä henki tule. Mutta kun minä menen, niin minä lähetän hänet teille. Minä en jätä teitä orvoiksi, vaan minä tulen teidän tykönne. Olen teidän luonanne. Jeesus nousi ylös haudasta. Sitten hän nousi ylös taivaaseen Öljymäeltä. Ja Raamattu sanoo hänestä, että hän istuitui majesteetin valtaistuimen oikealle puolelle. Ja ennen lähtöänsä hän oli sanonut opetuslapsilleen, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja kaikki valta maan päällä. Menkää sen tähden ja tehkää opetuslapsia kaikissa kansoissa. Mutta hän oli myöskin sanonut, älkää lähtekö Jerusalemista ennen kuin teidät puetaan voimalla korkeudesta. Opetuslasten piti odottaa Jerusalemissa Jeesuksen taivaaseen astumisen jälkeen 10 päivää. Ja tämä uusi Raamatun käännös sanoo selvästi tämän asian, että kun 7 viikkoa oli kulunut Jeesuksen ristinkuolemasta, niin mitä tapahtui, kun helluntaipäivä oli tullut? 120 on koolla, noin suurin piirtein. Taivaat aukenee. Pyhä henki laskeutuu näiden ihmisten ylle. Ja tapahtuu yliluonnollinen asia. Vaikka on aivan hiljaista siellä huoneessa. Nämä opetuslapset olivat 10 päivää olleet jo siellä. He olivat loppuun väsyneitä.
He eivät edes ylistäneet eikä kiittäneetkään varmaankaan sinä hetkenä Herraa, vaan siellä sanotaan, että he istuivat. Ja on hiljaista ja minusta melkein tuntuu, että vähän tuollainen masentunut tunne. On jo 10 vuorokautta odotettu, eikä ole vaan kuulunut mitään, mitä Jeesus lupasi meille antaa. Ja yhtäkkiä siellä huoneessa alkaa kuulua, kuin kävisi tuulispää. Koita kuvitella tunnetta, kun huoneessa, jossa ovetkin on lukossa, juutalaisten pelon tähden, alkaa käydä niin kuin kävisi tuuli, niin kuin kävisi väkevä tuulispää. Ja Raamattu sanoo, Jumalan henki täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He kokivat, tunsivat, tiesivät, jotakin yliluonnollista on tullut nyt tähän huoneeseen. Raamattu sanoo, Jumalan henki täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja minä olen varma, että ne olivat hämmästyksissä, kun tuntui niin kuin tuuli olisi käynyt. Ikkunat on kiinni, verhot ei liiku, ovet on kiinni ja täällä tuulee. Ja voitko arvata, miltä tuntui, kun se tuuli? Oi, miten suloinen tunne se oli, kun tuuli kävi. Kun Jumalan hengen tuuli kävi yliluonnollisella tavalla. Tapahtui heti sen jälkeen toinen ihme. Raamattu sanoi, he näkivät ikään kuin tulisia kieliä. Ei nähneet tulisia kieliä, mutta ikään kuin tulisia kieliä. Jumalan voima tuli näkyvällä yliluonnollisella tavalla näiden opetuslasten ylle. Ja Raamattu sanoi, he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä. Ensinnä pyhä henki täytti koko huoneen. He olivat tietoisia, yliluonnollinen voima on tullut tänne. Sitten he näkivät vielä ikään kuin tulisia kieliä. Ja sitten tuo yliluonnollinen voima tuli itse kuhunkin heistä. Ja tapahtui 3. yliluonnollinen ihme. Ihmisten mielestä he alkoivat puhua uusilla kielillä sen mukaan, kuin henki heille puhuttavaa antoi. Ja tästä yliluonnollisesta Jumalan ilmestymisestä, hengen vuodatuksesta, alkoi herätys Jerusalemissa. Tämä uusi Raamatun käännös sanoo, että kun tämä humina kuului, kokoontui paljon kansaa. Kun tämä humina kuului, tämä vanhempi käännös sanoo, että kun tämä ääni kuului, kokoontui paljon kansaa. No varmaan siinä kuului ääni ja siinä kuului humina. Silloin kun Jumalan henki lankeaa. Ja kun Jumalan voima ilmenee, ja ihmiset alkaa täyttyä pyhällä hengellä ja tulella, siinä kuuluu ääntä ja siinä kuuluu huminaa. Jumalalle kiitos. Se on yliluonnollista, jota järjen on vaikea käsittää. Mutta on niin paljon muuta, mitä ihmisjärki ei käsitä. Sano minulle, mitä valo on. Sanopas, mitä on pimeys. Sanopas mulle, mitä on kylmä. Mitä se on? Mitä on lämpö? Sanopas, missä on tämän maan peruspilarit? Kun tämä torppa on tähän rakennettu, täällä kaivettiin ja pantiin betonipilarit niin syvälle, että tuli peruskallio vastaan, ennen kuin uskallettiin rakentaa tällainen talo, eikö totta? Olisi ollut mieletön rakentaa taloa, jos ei ollut pilaria siellä alla, että se vastaa peruskallioon. Me ymmärrämme, sen täytyy olla pilarit. Mutta ajatelepas maapalloa, miten suuri klönttisi on täällä avaruudessa. Missä ne pilarit on? Minkä päällä se on tämä maapallo?
Miksei se lennä johonkin taivaan nurkkaan? No miksei se putoo johonkin tai nousi ylös tai... Mitenkä se menee 1000 000 000 sekunnin tarkkuudella miljoonia vuosia tuolla avaruudessa? Eihän kukaan meistä tiedä maapallon ikää, kuinka vanha tämä on. On monta asiaa, jota on vaikea selostaa. Kyllä näitä selostetaan, mutta että se vaan sitten toimii. Jumalan yliluonnollista voimaa, sitä on järjellä vaikea selostaa. Mutta se ei ole kaikki tarpeellista. Tarpeellisinta on se, että syntinen ihminen tulee Jeesuksen luokse, saa syntinsä anteeksi, hänestä tulee Jumalan lapsi ja hän alkaa elää uutta ylösnousemuselämää, voittoelämää Kristuksen ylösnousemusvoiman kautta todistuksena maailmalle, että Jeesus Kristus on hänen Herransa ja vapahtajansa. Se on tärkein asia. Toinen äärettömän tärkeä asia on se, että ihminen, joka on sairas, eikä ole saanut mistään maallista apua, että hänelle selviää Raamatun totuus, että hänelle kuuluu lahjana Jeesuksen lunastustyön ja ylösnousemuksen tähden kuuluu lahjana ruumiin terveys. Ja nyt, kun Jeesus lähetti helluntaina Pyhän Hengen maan päälle, niin Pyhä Henki tuli tänne edustamaan Jeesusta. Jeesus lähetti edustajansa maan päälle. Hän itse on valtaistuimella ylimmäisenä pappina, mutta hänellä on edustajansa täällä maan päällä tekemässä juuri sitä, mitä hän itse teki tuon 3,5 vuoden aikana, kun hän täällä toimi. Niin nyt sitä tekee hänen Pyhä Henkensä. Ja siitä on Raamatun ikuinen lupaus, että minä vuodatan viimeisinä päivinä henkeni kaiken lihan päälle, kaiken lihan ylle. Ja missä ikinä on yksikin ihminen, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen, Jumalan henki lepää siellä hänen yllänsä. Ja tällä ihmisellä on mahdollisuus Jumalan hengen avulla saada kokea terveys, uusi elämä lahjana Jumalalta, Jeesuksen lunastustyön tähden. Tämä on tavattoman yksinkertainen asia erässä mielessä. Mutta joskus se tuntuu ihmisistä niin tavattoman vaikealta, että miten se on mahdollista. Voinko minä ja minun kaltaiseni ihminen parantua? Ja monelle tulee kysymys, että onko se edes Jumalan tahto, että minä parannun? Ja tähän monet ovat loukkaantuneet, jotka ovat kuunnelleet minua. Kun minä olen sanonut, että se on Jumalan tahto, että sinä parannut, niin jotkut ovat loukkaantuneet, että miten se tuolla tavalla saarnaa, että on Jumalan tahto, että sairas ihminen paranee. No jos et sä kerran usko, että on Jumalan tahto, että sinä parannet, niin mitä varten sä sitten riitelet Jumalaa vastaan, joka ikinen maanantai-päivä menet terveyskeskukseen hakemaan apua? Lääkkeitä, hoitoa, sairaalahoitoa ja muuta apua. Ja kuitenkin, jos et sinä tajuat, se täytyy olla Jumalan tahto, että minä parannun. Ja joku ajaa sinua etsimään apua, koska on niin raskasta elää sairaana. Usko, ystäväni kallis, että se on Jumalan tahto, että sinä parannut. Sä voit kysyä, millä sinä näytät sen toteen, että se on Jumalan tahto. Jumalan sana. Raamattu kertoo Jeesuksesta. 2 asiaa tapahtui hänessä, valtava asia. Tapahtui enempikin se, että hän elämässään täytti lain. Mutta nyt kun on kysymys meidän synneistä ja meidän sairauksistamme. Ensinnä hän otti päälleensä kaikki meidän syntivelkamme. Lue Jesaja 53. Kaikki meidän syntivelkamme, rikoksemme. Kaikki lika, saasta, synti, mitä ikinä oli, Aadamin lankeemuksen jälkeen on ollut tähän asti, tästä eteenpäin.
Kaikki tämä lyötiin Jeesukseen. Ja Jumala meni niin pitkälle, että Kristus Jeesus, tämä synnitön ja tahraton ja virheetön Jumalan poika, hänet tehtiin synniksi. Mitä varten? Että synti saa tuomionsa ja rangaistuksi. Ja kun Jeesus oli tehty synniksi, ja hänet korotettiin kirouksen puuhun, sillä Raamattu sanoo, kirottu on jokainen, joka on puuhun ripustettu. Ja Jeesus riippui ristillä synniksi tehtynä, ja Jumalan vanhurskas tuomio, Jumalan rangaistus, Jumalan viha, Jumalan kosto syntiä kohtaan. Se kohtasi hänen poikansa Jeesusta. Ja hänen poikansa murhattiin ja tuomittiin. Ja hän maistoi rangaistuksen ja kirouksen ja eron elävästä Jumalasta. Jumala hylkäsi synnin tähden oman ainosyntyisen poikansa, joka ei ollut syntiä tehnyt. Maan päältä on noussut eräitä tuskaisia huutoja kohti Jumalan taivasta. Oi niitä tuskan huutoja noilta keskitysleireiltä. Oi niitä tuskan huutoja viime sodan aikana Saksan keskitysleireiltä, jossa ihmisiä ei pidetty edes madon arvoisena. Oi niitä tuskan huutoja, kun nämä kaasukammioihin talutettavat ihmisrauniot, jotka olivat kuin luutajana, kun niitä talutettiin teurastettavaksi. Voi niitä huutoja, mitkä nousivat kohti Jumalan taivas. Monet muut tuskan huutot. Mutta ystäväni rakas, koskaan ei ole huudettu sellaista tuskan huutoa, kuin huudettiin keskimmäiseltä ristiltä Golgatalla lähes 2000 vuotta sitten. Ajatele Jeesus Kristus, Jumalan ainosyntyinen poika. Hänen kauttansa Jumala oli luonut näkyväiset ja näkymättömät. Hän ei ollut koskaan edes yhdellä ainoalla ajatuksella rikkonut isäänsä Jumalaa vastaan. Ei ketään vastaan. Hän oli puhdas, viaton, tahraton, synnitön. Hän oli aina sanonut, isä ja minä olemme yhtä. Ne teot, jotka minä teen, ne eivät ole minun, ne ovat minun isäni. Ne sanat, jotka minä puhun, ne eivät ole minun, ne ovat minun isäni sanoja. Ja kun hän oli vielä Getsemaanin yössä, tuona kohtalokkaana yönä, niin hän siellä vielä puhui isälle ja sanoi, isä. Isä, jos mahdollista. Mutta ei kuitenkaan niin kuin minä, vaan niin kuin sinä. Mutta sitten kun on tullut se hetki, että hänet on tehty synniksi, ja hän riippuu korkeimmalla kirouksen puulla kahden ryövärin välissä, kansajoukkojen pilkatessa ja ivatessa ja huutaessa ja herjatessa, niin taivas pimenee, aurinko pimenee 3 tunniksi. Koko luomakunta nukahtaa 3 tunniksi. Isä peittää häneltä kasvonsa. Yhteys Jumalaan katkio. Ja hän huutaa langenneen tuomitun, helvettiin heitetyn syntisraukan tasolta. Oi Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsi? Hän ei voinut sanoa Jumala isäksensä, sillä isä
hylkäsi hänet synnin tähden, jonka sinä ja minä olimme tehneet. Tässä samassa ruumiissa hän vei ristille sinun sairautesi. Kun hän oli siellä Pilaatuksen palatsin edessä, Herodeksen palatsin edessä, häntä kuulusteltiin 3-4 kertaa tuosta aamuyöstä. Ja kun hänet sitten lopulta tuomittiin, mutta hänet piti ruoskia ennen kuin tuomio pannaan lopullisesti käytäntöön, niin kaikki sinun sairautesi, kaikki sinun kipusi, kaikki sinun särkysi, kaikki sinun vaivasi, kaikki mitä ikinä on olemassa, kipua, sairautta, tuskaa, Aadamin lankemuksesta tähän hetkeen, tästä eteenpäin, kaikki tuo lyötiin hänen pyhään, viattomaan, synnittämään ja tahrattomaan ruumiiseensa. Ja hänet hakattiin, ja hänet ruoskittiin, ja hänet piestiin niin, että Raamattu sanoo, että hän ei ollut enää ihmislasten kaltainen. Ei ollut hänellä vartta, eikä ollut kauneutta, johon me olisimme mielistyneet. Niin runneltu oli hänen muotonsa, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Kuule ystäväni! Jeesuksen Kristuksen ruumis silloin, kun hän on ollut ristinpuun päällä. Hän ei ole muistuttanut enää ihmislasta. Saatanan ja vihan vallassa olevat roomalaiset sotilaat olivat lyöneet paljailla nyrkeillä hänen kasvonsa muodottomaksi. Ruovolla hakanneet piikkikruunun hänen päähänsä. Hänen selkänsä oli lyöty niin rikki, että se oli kuin yhtä ainoata veristä lihahyytelöä. Minkä tähden kaikki sinun sairautesi lyötiin hänen ruumiiseensa? Sinun syöpäsi, sinun sydänsairautesi, sinun maksavaivasi, sinun raihnaisuutesi, sinun sokeutesi, sinun rampautesi, sinun migreenisi, sinun kuuroutesi, sinun sokeutesi. Kaikki lyötiin hänen ruumiiseensa. Ja tämä rikki revitty ja runneltu ruumis nostetaan kirouksen puulle. Ja hän on siellä 6 pitkää tuntia. Kunnes heitti henkensä. Ja taivas avautui ja isä otti hänet vastaan. Ja oli tapahtunut täydellinen sovitus. Ja tuo runneltu ruumis otettiin alas ristiltä. Käärittiin tuo verinen ruumis liinavaatteisiin. Ja tuo verinen runneltu ruumis pantiin hautaan. Sinun syntisi ja sinun sairautesi meni tässä ruumissa hautaan. Ja kun Jeesus pääsiäis aamuna nousee ylös, kuka sieltä nousee? Mies, joka on täyttänyt lain, mies, joka on sovittanut synnin, mies, joka on vaihtanut sairauden vallat. Uudessa ylösnousemus kirkastetussa ruumiissa. Ja profeetta näki tämän jo vuosisatoja ennen pyhässä hengessä. Ja hän huudahti haltioituneena. Hänen haavaisen kautta me olemme parannetut. Tässä on pohja ja tässä on perustus, miltä minä saarnaan, että syntinen voi pelastua, sairas voi parantua. Pelon vallassa ihminen voi vapautua. Masennuksen vallassa oleva ihminen voi vapautua masennuksestaan. Taakoitettu ihminen voi silmänräpäyksessä vapautua kuormistaan. Kokea, mitä on vapaus, mitä on anteeksiantamus, mitä on uusi elämä, mitä on pyhän hengen täyteys, mitä on terveys hänen haavojensa kautta.
Ja jos Jumala salli kaiken tämän tapahtua Kristukselle, niin eikö olisi ristiriitaista, että nyt hän ei haluaisikaan parantaa sairaita? Pitäisikö Jumala nyt sanoa, se oli erehdys, että kaikki sairaudet pantiin minun poikani ruumiiseen. Se oli erehdys, että kaikki synnit hänen päällensä. Jumala ei ole koskaan vetänyt takaisin sanojaan, eikä koskaan tule vetämään takaisin sanojaan. Raamattu sanoo muuten näin, että Jumala näki hyväksi lyödä sairaudella häntä. Ajattele, Jumala näki hyväksi lyödä sairaudella omaa poikaansa laista tietämättömien miesten kätten kautta. Että kaikilla Uuden liiton pojilla ja tyttärillä on hänen haavojensa ja ylösnousemusvoimansa kautta mahdollisuus pelastua ja parantua ja vapautua ja elää uutta elämää. Ja se on voimassa tänä iltana. Se on voimassa tänä iltana. Jumala ei voi perua sanojaan. Ei missään asiassa, saati sitten tässä, joka koskee meidän aikaamme tässä ajassa ja ikuisuuttamme. Ruumiin terveys on tätä aikaa varten, mutta sielun pelastus, se on ikuisuutta varten. Mutta Jumalalle kiitos, että siinä hetkessä, ystäväni rakas, kun sinä luovutat syntisen sydämesi Jeesukselle, ja lunastustyö astuu silmänräpäyksessä voimaan, myöskin siinä samassa silmänräpäyksessä sinulle kuuluu ruumiin terveys. Lahjana. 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 Terveyttä ei voida ostaa Jumalalta. Häntä ei voida lahjoa. Lahjana tai ei ollenkaan. Lahjana tai ei ollenkaan. Jumala pitää kunniastaan kiinni, että hän hyväksyy vain yhden ainoan lahjan ja uhrin. Ja tämä on Jeesus Kristus, hänen ainosyntyinen poikansa. Jeesus Kristus. Ja vain hänen täytetyn työnsä tähden taivaallinen Isä lahjoittaa sinulle pelastuksen ja ruumiin terveyden. Ja se tulee silloin, kun Pyhä Henki tulee sinun päällesi. Pyhä Henki, joka edustaa Jeesusta täällä maan päällä. Mistä meistä kukaan voisi tietää, elääkö Jeesus? Onko hän olemassa? Hyväksyykö Jumala edes koko uhria? Mistä kukaan voisi sitä tietää? Eihän meistä ole kukaan noussut ylös taivaaseen, eikä kukaan meistä ole tullut Jeesusta alas. Mistä me sen voisimme tietää? Ja sana, mistä me voisimme olla vakuuttuneita, että tämä sana on totta? On jotakin. Raamattu sanoo, kirjain kuolettaa, mutta henki tekee eläväksi. Jumalan pyhä henki tekee eläväksi Jumalan oman sanan. Ja Jumalan henki osoittaa meille, mitä Jumala on sanassaan luvannut. Ja kun Jumalan henki tulee meidän yllemme, joko yksilönä, kokoushuoneessa, koko yleisön ylle, tai yksityiselämässämme, Jumalan henki todistaa meille, että Jeesus elää. Hän on noussut ylös. Hän on täyttänyt lupauksensa. Isä on hyväksynyt uhrin, se oli täydellinen. Pyhä henki edustaa Jeesusta täällä maan päällä. Ja voi miten on helppo uskoa Jumalan sanaan, kun näkee, kokee, tuntee, elää, että Jumalan rakkauden henki valtaa ihmisen. Ei vain, että kokee sen itse, vaan vielä näkee, että pyhä henki valtaa toisetkin ihmiset. Ja tämä siunattu pyhä henki on se ainut voima, joka tänä iltana sinut vapauttaa. Ainut voima, joka sinut voi tänä iltana parantaa. Muista nyt ystäväni tämä. Ja irroita katseesi meistä näkyväisistä ihmispoloisista, jotka olemme täällä lavalla yhtä vajavaisia kuin te siellä alhaalla. Ja minä kaikkien vajavaisin melko varmasti.
Mutta kun se ei ole kysymys minusta, vaan hänestä, joka on tullut isän lähettämänä edustamaan Jeesusta, pyhä henki. Ja kun sinä odotat Herralta apua tänä iltana, unohda kokonaan meidän läsnäolomme. Ja Raamattu sanoo, katsokaa häntä, joka syntisiltä on saanut kärsiä sellaista vastustusta itseänsä kohtaan, ette te väsyisi ja menettäisi toivoanne. Kohota katseesi Jeesukseen Kristukseen. Ja kun sinä odotat, että sinä vapaudut, niin sano kiitos Jeesus, että sinä vapautat minut juuri nyt pyhän henkesi voiman kautta. Ja kun sinä sanot sen ja kiität, pyhä henki tulee sinun päällesi ja sinä vapaudut. Kun sinä odotat terveyttä, sano Jeesukselle, Jeesus, kiitos, että pyhä henki laskeutuu parantavana voimana minun ylleni nyt. Kiitos siitä, mitä pyhä henkesi tekee minun elämässäni nyt. Ja odota, mitä pyhä henki tekee. Ja voi tapahtua niin hämmästyttäviä asioita, jota sinä et osannut edes uneksia, että ne olisi mahdollisia. Ja se tapahtuu vain sillä, että pyhä henki tulee. Meidän, jotka täällä olemme ja teitä palvelemme, meidän ei edes tarvitse tietää sinun sairauttasikaan. Eräs ihmeellinen parantumistapaus tapahtui, kun olin viime viikolla Norjassa. Mä olin sunnuntaikana Oslossa, mutta sitten minä olin lauantailla siellä Strøgstad-niminen paikkakuntakaupunki. Siellä ihmisiä tuli esille rukousjonoon. Siellä tuli eräs poika, lieko ollut siinä 12-vuotias. Meidän kielellä käytetään sanaa kompurajalka, siis jalka kääntynyt näin sisälle päin. Ja hänellä oli vaikea liikkua. Hän tuli siihen rukousjonoon ja hänellä oli semmoinen leviät housulahkeet jalassa. En minä edes nähnyt hänen jalkoja, eikä minä edes tiennyt, että hän on sairaskaan. Ja kun minä kysyin, mitä sinä odotat, hän sanoi sen niin sekavasti. Ja norjan kielet jonkun verran eroa ruotsista, että minä en oikein saanut edes selvää, mitä hän sanoikaan. Minä laskin käteeni hiljaa hänen otsalle ja sanoin näin, että ja löysä dig i Jeesus Kristus namn just nu. Minä vapautan sinut Jeesuksen Kristuksen nimessä juuri nyt. Enkä mitään enempää. Minä en tee yleensä tämän enempää ihmisten kanssa, kun ne tulee eteen. Ja odotin hetken. Kaikki jää se varaa, mitä pyhä henki tekee. Mulla ei ole mitään tekemistä sen asian kanssa, mitä pyhä henki tekee. Odotin hetken. Jumalan henki alkoi vaikuttaa tässä nuoressa pojassa. Hän alkoi kaatua hiljaa taaksepäin, siellä oli vanhemmistoveli vastassa, kaatui hänen käsivarsilleen ja sitä tietä lattialle. Jäi siihen ja rukous jatkui ja yksi toinen Jumalan voimasta meni sinne ja alkoi ylistää uusin kieli. Olisiko kulunut ehkä puoli tuntia, tämän pojan iso isä tulee sieltä minun tyköni ja sanoi, että muistaakseni sanoi, että hänen tyttärensä poika, ettei se ollut pojan poika, tyttären poika. Että minun tyttären poikani parantui. Ja minä keskeytin siinä ja menin tämän isoisän mukana sinne sivulle. Ja hän alkaa kertoa, että pojan jalka on tullut terveeksi. Ja poika aletaan tuoda sieltä tänne ylös, tänne puhujakorokkeelle, laululavalle. Ja muutamia henkilöitä tulee hänen perässänsä, hänen isänsä. Ja joku muu, minä en tiedä ketä siinä oli. Ja eräs sairaanhoitaja, joka oli siinä läsnä, tulee myös sinne lavalle. Ja pojan jalkaa katsellaan. Tämä sairaanhoitaja ottaa häneltä kengät pois. Pitelee niitä jalkoja, kääntelee ja vääntelee. Ja poika kävelee sukkasillaan edes takaisin siinä. Ja jalat ovat aivan yhtä suorat. Molemmat jalat niin kuin kenellä tahansa nuorella pojalla. Hänen äitensä itkee ilosta siinä, kiittää Jeesusta. Itkee ja kiittää. Ja poika itkee, hän ei tiedä itkeä vai nauraa. Hän on niin hämmentynyt itse tämän poika, että ei osaa tehdä paljon mitään. Hän vaan katselee, vihreät sukat on jalassa ja kyyneleet tulee ja leuka vapisee siinä. Hänen isänsä tulee ja katsoo, mutta tämä ei voi olla totta, sanoi isä. Tämä ei voi olla totta. Sairaanhoitaja sanoi, mutta sinähän näet
pojan jalat on terveet. Kato nyt. Ja, mutta ei se voi olla totta. Ja isä menee siihen pojan viereen ja panee pojan istumaan tuolille. Ja alkaa vääntelemään sitä jalkaa ja sanoo, no on tämä ainakin kankia vielä. Voi pyhä yksinkertaisuus sentään. Minä ajattelin, että sitten kun mä menin yöllä majapaikkaan, niin minä otin omaa jalkaa, niin mä ajattelin, että onko ihmisen jalka tosiaan niin kuin fieteriillä. Ja mä huomasin, että sehän on kankia minunkin jalka, niin eihän se millään kuulalaakerilla ole kenenkään jalka. Mutta tämä isä hämmentyi niin. Se oli niin hänelle ihmettä ja käsittämätöntä, että hän ei voinut heti uskoa, että se voisi olla totta. Mutta se vain oli totta, ja poika lähti kävellen terveenä sieltä pois, ja minä tapasin eräänkin pojan, joka on tunsi hänet ja leikkinyt hänen kanssaan yhdessä, niin hän kertoi, kuinka vaivaloisesti tämä poika on näin kävellyt. Minä en tiennyt edes, että hän on sairas. Niin minulla ei voi olla mitään tekemistä tämän pojan parantumisen kanssa. Ainoastaan se, että minä sanoin nämä sanat, mutta täytyy olla joku toinen, joka paransi tämän pojan. Joku toinen persona, joka on minua suurempi ja minua väkevämpi. Ja minä tiedän, että hän on pyhä henki, joka Jeesuksen lähettämänä meni tämän pojan ruumiin lävitse ja tämä poika parantui. Amen. Tässä minulla on ihmeelliset asiakirjat. Minä en tiedä, tämä henkilö voi istua täällä kokouksessakin. Hyvällä lykyllä. Tässä on näin pitkä, että lääkärin lausuntoja. Täällä on niin monta lausuntoa, että minä en tiedä, kuinka monta lausuntoa näissä papereissa on tästä miehestä. Ja tämä valkoinen on P-todistus, jolla tämä asianomainen henkilö on passitettu sairaseläkkeelle lopullisesti parantumattomana. Täällä on eräitä nimiä, että nämä kaikki lääkärit eivät varmasti ole voinut erehtyä. He ovat valan tehneet, että heidän täytyy puhua totta. Tässä on lääkärin todistus, joka tuli meille nyt sillä aikaa, kun minä olin tuolla Tukholmassa. Ja tässä sanotaan näin. 5.10.41 on ollut selkäsairauden takia tutkimuksissani tänään huomautuksia selkäsairautensa puolesta voi hyvin osallistua auton ajoon ja kevyeseen työhön. Yllä olevan vakuutan oikeaksi kunnian ja oman tuntoni kautta 7.12.77 lääkärin nimi ja leima täällä. Ja tässä on miehen omakätinen kirjoitus, jossa hän kertoo, hän on ollut sairaseläkkeellä selkävikansa tähden vuodesta 1974, sairastanut 10 vuotta. Lääkärit kielsi, että ei saa ajaa edes autoa, sillä on niin suuri vaara, että halvaantuminen tapahtuu minä hetkenä tahansa. Hirmuinen kipu ja hirmuinen tuska. Ja nyt tässä hän kertoo, että hän on täysin parantunut. Täällä on hänen nimet, osoitteet, puhelinnumerot. Kaikki saatte tarkastaa. Kai nämä nyt kestää tämmöinen nippu. Tulkoon minkälainen professori tahansa. Kuka tämän miehen paransi? Ennen tätä kirjettä minä sain häneltä kirjeen, jossa hän jo kertoi parantumisestaan. Oli tullut Lapuan urheiluhallin kokoukseen, oliko se nyt viime kuun 12. päivä. Tuli esille siellä, Jumalan henki lankesi hänen ylleen, Jumalan voimasta putosi lattialle ja siinä silmän räpäyksessä parantui vaivastaan. Lääkäri oli ollut ihmeissään tästä, ei kieltänyt, etteikö Jumala olisi sitä tehnyt, mutta oli sanonut näin. Kun te nyt olette noin sairas ollut ja noin kauan, tämä viimeinen lääkäri on hoitanut 4.5 vuotta. Niin menkää nyt aluksi kuitenkin ensin keveään työhön. Lääkärit ovat yleensä näissä asioissa hyvin kohteliaita, että ei niitä pitäisi kovin paljon moittia. Kyllä ne ihmisten parasta ajattelee.
Mutta se oli ihmettä, että miten se on mahdollista. Vain sillä, että Pyhä Henki tekee tämän. Minä en tuntenut tätä miestä. Enkä minä edes tiedä, onko hän ollut Alpon jonossa, minun jonossa vai Takalan Matin. En minä edes tiedä sitäkään. Eikä se ole välttämätöntä. Mutta se on välttämätöntä, että Pyhä Henki lankeaa ihmisen ylle ja parantaa ja vapauttaa hänet. Se on välttämätöntä, eikö totta? Ja usko ystäväni nyt nämä minun todistukseni tänä iltana, että kaikki voi tapahtua sinulle sen tähden, että Jeesus vei sinun syntisi ristille, Jeesus vei sinun sairautesi ristille. Hän lähetti Pyhän Hengen maan päälle edustamaan itseänsä. Ja tämä hänen voimansa, hänen henkensä, joka on kokonaan rakkaus, voi parantaa sinut yhdessä hetkessä, kun tuo voima menee sinun ruumiisi lävitse. Ja eikä se tarkoita sitä, että nyt jokaisen ihmisen pitää välttämättä kaatua lattialle ennen kuin hän paranee. Ei ollenkaan. Sinä voit parantua siellä penkissä. Sinä voit parantua loppuylistyksen aikana. Sinä voit kuka ties tulla esiin, seisot ja paranet. Sinä voit pudota lattialle Jumalan voimasta niin kuin monet nykyään putoo, kun Jumalan voima on niin voimallisena. Sinä voit parantua siinä. Raamattu sanoo, että Jumala jakoi Pyhää Henkeä tahtonsa mukaan. Muista. Tahtonsa mukaan. Pyhä Henki ei ole meidän määrättävissä eikä komennettavissa, vaan Jumala, joka on lähettänyt kolmannen persoonan Pyhän Henkensä ihmiskunnalle, pitää kiinni siitä etuoikeudesta ja kunniasta, että hän itse jakaa henkiänsä niin kuin hän tahtoo. Sitä ei saarnamies määrää. Vaan Jumala, joka on taivaassa. Jumalan kiitos. Ja sen tähden tänä iltana kaikki on mahdollista, koska Pyhä Henki on laskeutunut meidän yllemme tähän kokoukseen. Ole kuka tahansa.